elämättä aika kauan. Mä oon Verna, asunut monta vuotta ja Iiran paras kaveri, aina ja ikuisesti. Mitä teette ohjaajien kanssa? Kaikkea. Kyllä noi ohjaajat vähän suunnittelee näitä bileitä ja meidän päämenoksi kaikkea. Mikä on tärkein asia, mitä teette ohjaajien kanssa? Viikkokokous. Se on sellainen, että suunnitellaan, mitä ruokaa halutaan seuraavana päivänä syödä. Ja sitten käydään läpi, mitä kuuluu ja miten menee ja tälleen. Millaisia ominaisuuksia hyvällä ohjaajalla on? No, positiivisuus. Onnellisuus.